muutaman perunan tässä siivuiksi. Ja sit mun pitää ottaa voitaikina. Mulla on tämmönen valmis voitaikina, minkä mä nyt kaulin vähän ohuemmaksi. Nämä perunasiivut tänne voitaikinan sisään. Sitten mä taitan ton reunan siihen päälle. Ne pysyy yleensä paremmin kasassa, jos on vähän tommonen leveämpi toi kaistalle, mutta näin pyöritetään. Sitten siitä tulee tommonen ruusun näköinen. Sillä aikaa kun ne on uunissa, ne on joku 15-20 minuuttia 200 asteessa, niin mä laitan creme pressiä ja sitten ruohosipulia ja sekoitan siitä semmoisen seoksen noiden perunoiden kanssa. Mä tykkään laittaa aika paljon. Sitten mä laitan ripauksen suolaan. Mä tykkään tosta, kun noi ruusut on tuolla uunissa, niin ne tulee vähän ne perunan reunat semmoseksi tummiksi. Mun mielestä se maistuu hyvälle. Perunan kanssa mun mielestä ei kyllä ikinä voi epäonnistua. Mä pidän kovasti perunasta ja syön kyllä paljon perunaa ja teen siitä paljon kaikenlaisia erilaisia ruokia, mutta peruna on aina vaan niin hyvää. Meillä Dennis on enemmän pasta-ihmisiä ja mä oon ihan selkeästi peruna-ihminen. Ja mä teen usein perunasta kaikkea, jos hän kokkaa, niin hän usein tekee pastaa. Mä käytän lähestulkoon aina perunaa. Kyllä mä siis teen pastaruokiakin, mutta jos mä saisin valita, niin mulla olisi aina vaan perunaa ruokaa, tai siis ruokana. Siitä voi tehdä vaikka mitä erilaista, se on niin. Ja se on vaan niin hyvää. Kaikki. Mä tykkään mustista, keitetyistä perunoista, paahdetuista perunoista, ranskan perunoista, lokkoperunoista, uuniperunoista. Kaikki. Kaikki on vaan hyvää. Mä haluaisin kauheasti lähteä tämmöselle antiikkikirppiskierrokselle etsimään kaikki ihania vanhoja aarteita. Mä tossa jo googlettelin kaikkia paikkoja, että mitä missä niitä on. Musta olisi ihanaa mennä silleen, että vois mennä vaikka yhteen paikkaan kerralla, että menisi vaikka Turkuun ja sitten jäisi sinne yöksi ja kiertelisi sen paikat ja sitten ajaisi vaikka toiseen paikkaan ja jäisi sinne yöksi, että pääsisi näkemään niin kuin kauempanakin olevia ihania paikkoja. Mä sitä on
niitä on tosi kiva kierrellä, vaikka ei ostaisikaan mitään, koska se on aina vähän niin kuin elämys jo ne kaikki vanhat tavarat itsessään. Siellä me saatiin Denniksen äidiltä joululahjaksi Turkuun semmoinen kylpyläreissu. Ja se on vieläkin jäänyt käyttämättä, koska ollut toi koronatilanne, niin sitten jotenkin ei ole tullut mentyä sinne. Mutta nyt mä ajattelin, että me voitaisiin joku päivä tässä mennä sinne. Sitten mä ajattelin, että mun pitäisi nyt etsiä, että onko Turussa jotain hyviä antiikkikirppiksiä. Jos on, jos tiedät, niin saa vinkata mulle tai kirjoittaa tuonne kommenttiin tai laittaa viestiä, jos on jotain tai muutenkin jotain paikkaa, mitä sä haluat suositella sieltä, missä pitäisi ehdottomasti käydä. Denniksen äitihän asuu siellä, että se on varmaan toimii meille myös siellä oppaana, mutta ehkä ei kaikkea hänkään tiedä. Musta on ollut ihanaa, kun on tullut syksy. Musta on ihanaa polttaa kynttilöitä. Mä oon siis kunnon sellainen synkän tai synkkien pimeiden syysiltojen fani. Aika kliseistä, mutta minusta on ihanaa, kun pääsee oikeasti laittaa kynttilöitä ja takan päälle ja on hämärää ja se on jotenkin, minusta kaikki on jotenkin kauniimpaa silloin semmoisessa vähän hämärässä, ainakin minä. Tällainen siitä tuli. Mielestäni se on kaunis ja se on oikeasti hyvää. Mä laitan näille jokaiselle terälehdelle tätä crème fraîche-sekoitusta. Vähän lisää. Näitä, mun mielestä nämä kaunistaa tosi paljon kattaustakin, kun laittaa olotaselle. Mun mielestä nämä on aika kauniita. Tuntuu tosi oudolta olla yksin kotona. Dennis otti pojat ja Venlan mukaan ja ne lähti, kun meillä on tuossa vieressä semmoinen ranta, niin siellä on sorsia. Niin lähti ruokkimaan niitä sorsia ja katsomaan niitä kävelylle. Nimetään tekemään noita perunakakkuja. Niin, niin ne tulee varmaan kohta puolin. Mä ajattelin nyt tehdä mulle vähän teetä ja puristaa siihen mukaan vähän sitruunaa. Mulla on vähän semmoinen olo, että ehkä saattaisi olla tulos kipeäksi, mutta toivotan parasta, että ei. Mulla on vähän semmonen niin kuin koko ajan kylmä ja semmonen, mutta se voi olla kyllä muuten vaankin, koska ulkonakin on tänään aika viileä päivä. Mutta C-vitamiinia, niin se auttaa ehkä.